Siinä on minun luottopalvelija, minkä avulla minä sain vaihdettua tuon kangaspalan näihin penkkeihin. Ja lopputulokselle olen tosi tyytyväinen. En ole kauheasti ommellut, mutta onnistui ihan ok. Vanhat on aika lailla haalistunut näkee, tietenkään kameraan sitä ei näe, mutta ne on ihan lilat sieltä, missä aurinko on paistanut. Ja nyt tässä on oikeastaan se suurin ongelmakohta, että tämä puoli on ihan lilavärinen. Tämä on nyt harmaa, niin kuin se kuuluu ollakin. Sivut, nämä, mihin aurinko ei ole paistanut, ne on samanväriset kuin tuo uuskikangas. Ja sinne on vaihdettu myös tuo pala, joka on niistä uusista penkeistä. Se oli aivan täysin saman kokoinen, mikä näissä olikin. Ja sain tuon käsinojan reijän tavallaan pienemmäksi ja oikeaan kohtaan sillä systeemillä, niin oli helppo. Eipä siinä. Lähdetään laittelemaan pikkuhiljaa näitä paikalleen ja katsotaanpa, koska tulisi videota sitten.